Minä olen Max Boner, Sastamalan kovin agentti. Te ette tiedä kuka olen, mutta tiedätte kyllä, että olen aika lailla kusessa. 2 päivää aikaisemmin. Boner. Kuule Boner. Mulla on sulle huonoja uutisia. Kerro suoraan. Sä tiedät kuka on karannut. Alistaja. Kyllä. Tuo nahkatakkien luvattu kuningas. Helvetin liekkien lietsoja. Syrjäkujien pelätty varjo. Hiljainen, mutta tappava. Alistaja. Mitä hän pääsi karkuun? Hänet piti teloittaa eilen. Mutta sähkötuoli ei teloittanut alistajaa. Vaan alistaja telotti sähkötuolin. Mä arvasin. Onko tietoa hänen olinpaikasta? Hänen olinpaikkansa on vielä mysteeri. Mutta huippusalaiset tutkijamme saivat johtovan. Mitä? Hänen Facebook-tilapäivityksessään hän kirjoittaa. Kohta kirkon kellot laulaa, Boner. Valitse, elämä tai poisto. Ei ole mahdollista. Hei, Boner. Mitä? Tänään kepalle sitten. Juu, kyllä me voidaan kebappia hakea tänään, ei siinä. Juu, mitään. Mennään vaikka 6 aikaa. Juu, 6. Juu, kattellaan silloin. Juu, se on moro. Ei mitään, kattellaan. Moro, moro. Moi. Jees, moro. Mä alistan ja mä alistan kaikkea tätä paskaa! Tämä mies on alistaja. Max Boner on ainoa henkilö, joka on onnistunut passittamaan alistajan telkien taakse. Hänet tuomittiin kuolemaan, koska hän oli raakalaismaisesti alistanut vanhainkodin jumppakerhoa. Kaikessa alistavaisuudessaan hän on keksinyt äärimmäisen alistavan keinon tuhota Max Boner. Kärsiessään 10 vuoden tuomiotaan alistajasta tuli äärimmäisen raakalaismainen, joka loppujen lopuksi alisti itsensä jopa pois vankilasta. Tai jotain. Miten sä poika riahut täällä, hä? Paju sinä hirveenpä hittoa ennen kuin kirkon kellot laulaa! Nää nykyajan nuorissa, ne on kyllä niin tavattavia, voi sanoa. Seuraava alistuksen kohteeni on Max Boner. Mitä mä teen? Alistaja puskee päälle, jumalauta. Ei. Mitä mä teen, mitä ottais? Alistaa piikkiin kanssa kummattaa. Ei, kyllä on pakko. Pakko! Ai, ai, ai. Hyvä, tee. Joo, jumalauti. Nyt sä alistaa ja koe. Nyt kannattaa pelätä, mä oon sun perässä. Ihan justiinsa. Ole sä. Kukkuu. Hän on mitään. Ei syy. No niin. Yllä. Meillä on ihan niinku peli. Kukas tää on? Jumalauta, sä olet alistaja! Äs mulle rupee! Jumalauta, se! Alistaja! Max Boner! Valitse elämä tai poisto! Alistaja! Mä olen Max Boner ja mä oon tää kaupungin kovin kyttä! Huuda pää! Sä menet kiven sisään! Sä et ymmärrä! Sun täytyy valita A tai sekin on B! A tai B? Mitä sä otan A? No jos sanot A, sä jät hei! Entä B? No sit mä tapan sun! C? Ei oo! Entäs T? Ei oo! Onpas! Pomo! Hehehe! Nää sä kuolet! Mikä se tee on? No mennään kebabille. Kyllä mä avun sut! Tai mä kyllä pääsen. Minkä sä ottais? No, ihan sama. B. Häh? B? B. Hei äijä! Minkä sä valitte? No D.
Okei, let's eat vähän kepoa! Pitää kepoa, ratkaisu, mä